Jos ei tuu pyrtiin mitään, kertaan ne tuota... Tulla mohuolan perässä. Niin justiinsä, että... Tämä sivu olisi tyhjyt. Pitääkö täältä suurelta päälliköltä kysyä vielä Antin? Minä. Tarvitko? No niin, mehän lähdetään nyt. Kaikki taitaa olla kyyvistä. Kai kuulemme. Onko siellä porukka vielä? Ei näy ketään. Eikä näy täällä. No mä painan sen ovet kiinni ja lukkoon. Minun puheeni. Liiankin kuumat jo, aikansa mennä.
silloin vähän matkan päässä, mikä niin se 50 rajoitus, kun meni niin monta vuotta aina se 50. Joo. Nyt se on viimein poistunut, niin... Oliko siihen joku järkevä syy, miksi se olisi? Siinä oli jotakin radassa vähän heittoa, mutta ei sitä huomannut pitkiä aikoja. Se oli varmaan unohtunut. Joo. Niin kuten nyt on aika paljonkin unohtunut, että loppupäisen ajoitus siellä, niin jäädä silloin kerran. Niin olikin, mutta joo, tämä ei ole muistettu. Uusi ajataulu. Ajattelin katsoa, että mitä täällä on seisakkeita on tällä välillä. Just painosta tulppa. Tämä on tuota uudistu mitä 7. Mikä se semmoinen paikantamismerkki on ensinnäkin, kun pistää nämä puhut?
tuosta tulee semmoinen viheriä merkki. Viheriä merkki, niin ei ole enää niitä kilometriä merkkiä, vaan on paikantamismerkkiä nykyisin. No, ja että kyllä, kyllä tässä nyt olla jäätely junasta ihan taivaallista. Tuolla näkyykin. Seppo, tuolla näkyy tuo vihreä merkki. Niin. Niin sieltä on nyt niin yläkulmasta, eikö alakulmasta on palanen nytten, eikö yläkulmasta on palanen nytten pois. Oikea yläkulma, niin siellä on valkean palanen pois. Joo. Tuossa näet nyt. Joo. Sitten siellä tuon numeron päällä on pikku teksti. Joo, jos ei saa mitään. Niin. Se on siinä lukee Iisalmi Kontiomäki. Sitten yläpuolelta on kappale pois. Se meinaa sitä, että merkki on suureneva. Eli se menee niin kuin isompaan suuntaan. Tuossa lukee sitä Iisalmi Kauppilanmäki. Ai Kauppilanmäki. Niin, se lukee niin pienellä, että... Niin, että Kontiomäki. Niin, saa katsoa sille välille isoneva, että se näyttää sen, meinaa se yläpuolelta, että merkki pois, että se isonee se. Joo, lukema. Sitten jos mennään taas toista, jos tuolta tullaan tänne päin, niin se on alakulmasta se merkki pois ja se pienenee. 1971. Iisalmi Kontiomäki kautta terve ja 1971 Lähtöruva Kauppilanmäki. Terve ja 1971 Lähtöruva Kauppilanmäki. Oikein vai? Joo hei. Kauan on ollut kuusi. Se 6,5 tuntia. Laitoin korvaan kiinni, niin kuuluu kirviä isolla justiinsa, kun välillä ei taho kuulua tuota. Se on niin kuin mä kerran sanoin, kato Sormuselle, että joku ratapihalla oli joku selvä ääninen kaveri ollut, niin Sormunen sanoi, että ei se ole mahdollista, että kun hänkin on eläkkeellä, jos on kun sehän puhuu, kato niin iso ääni. Oikein huusi, kato tuota. Vai ei se selvä ääninen silti ollut. Ei, että muuta kuin iso ääninen tuota. Kun nuoret miehet aina sanoo, että hevos kuiskaa, että kun se niin isolla äänellä huutaa. Niin en mä kyllä vieläkään ymmärtänyt, mikä se oli se nuolimerkki, vaan nyt siis... Niin, mihin se oli se 1200 metriä? Siis siihen seuraavaan 200 metriä, eli poikkeava seuraava. Eli se mennään niin toisaalle, niin se on 1200 metriä on siihen seuraavaan paikantamismerkkiin. Ja sen seuraavan paikantamismerkkin kilometrimäärä oli siihen merkittynä vielä perään. Eli se on semmoinen tavallaan semmoinen niin etumerkki sille tulevalle merkille. Mutta eikö nämäkö ei ole kaikki paikantamismerkkejä nämä kilometrit? On siis nämä, on nämä vihreät. Niin. Nämä on. No, mutta miten se voi olla 1200 metriä? Onko sekin pitempi kuin kilometri? On. Eli se on pitennetty kilometri jostain syystä. Tai nämähän ei ole enää niin kuin kilometrin välein enää. Sehän on, sehän on niin kuin ratakilometri, eli se on joku 500-1500 metriä noin paikantamismerkkien väliin. Jaa, että ne ei ole. Se on, ei, ne on jotakin siltä väliltä. Ei saa peltä ja iso siihen. No niin justiin. Mitä se tekee? Niin, ja. Että se on ääriaseen osa tällä. Nyt olisi hyvä, kun se pysyy tuossa. Niin justiin, että... Jos on ajopaine siinä 2 kiloa, niin ei ole mitään heikkoa ja 90 korkeintaan nukkuu. Täällä saa ajaa kuin 80. Eikö mitä tuo tarkoitti, kun äsken oli semmonen sininen koppi? Se oli katon näitä kuumakäyntiä, että niitä pitää hiljentää, kun ne mittaa nopeuttakin niissä tuota. Mittaako? Mittaa, joo. Joo. Joillekin on tullut sanomista, että nämä ajat ylinopeutta, että joo. Noilla on muillakin junilla. Työpaikalle kun aamulla menneen, niin sillä on nopeutta. Sakkoa. Olihan tuolla vähällä se, kun työsuojeluporukka, sillä oli poliisi. Oli monelle kuskelle oli lappu kirjoitettu palaamiin. Ylinopeudesta. Mä lähden kattoo sitä peräkärää laukua kanssa, joka on tilanteessa.
kukahan siellä Joulussa kuljettajista saanut sakot varikkoalueella? Kato, kun siinä on nykyisin 20 tunnin. Autolla? Niin. Kun on niistäkin alkanut kyttämään. Välillä on poliisit hommannut sinne varttimaan ja... Oulussa on kova lisä. Oulussa joo. Ja tämä jätä laskettu, sehän on myötämaa. Eihän se ole mikään puolustus. Ei. Siinä on hyvä pusikko, kun siellä matkustaa ja ollaan. Nämä on minun kautta huonossa välteissä. Ei ollut yhteydessä Venäjän rataverkkoon.
Nevajoen yli ei ollut raideyhteyttä. Se oli suomalainen rata, joka meni Nevan tänne länsirannalle. Ja venäläisillä oma verkko alkoi sieltä joen toiselta puolelta. Joo. Ja ne, mutta nehän tuli sieltä sitten kun tämä lokakuun vallankumous oli, niin niillähän tuli aika äkki lähtö sillä porukalla sieltä, että ne tuli pitkin mettiä Suomeen pakoon ne rautatielaisetkin sieltä. Niin just, että kun siinä pikkukaavana oli siinä, missä mikä siellä oli. Onko se Oulusta vai onko se?
Miten, mihin se tulee? Se tuota, otahan nyt. Oulussahan se on, Oulustahan se tulee johonkin matkaan ja tuostahan lähtee. Minusta se, onkohan tulee Ylivieskasta? Eikö hetken, Ylivieskahan hoitaa tuon. Eikös tämä ole Oulusta? Tämä on Oulusta, joo. Jonkun matkahan se hoitaa tuon suorittaja tuossa Iisalmessa. Onko Iisalmessa vielä suorittaja? Siellä on suorittaja. Ei, ei ole. Sekin on Oulusta. Jaa, se on lähtenyt joo, pois. On lähtenyt pois. Ei ole pitkään aikaa tuossa asemalla ollut mitään toimintaa. Jaa, se ajattelin, että jos menee kakkosella suoraan sille suorittajalle, että se on siinä lähellä. Joo. Tuossa ei ole Ari enää, kun nyt se pane tämän nimi, pane tähän vain enää se lopetusaika. Niin no joo. Minkä aikana olet ollut varikolla? Joo. Ei mitään muuta. Vivin nämä sinne laukkuun, niin nämä on sillä lailla, että on, tämä nyt on, että kun laukaset suoraan näin, niin ne löytyy oikeat kohdat. Joo. Yritän muistaa vaan niin. Ei mitään muuta. Mikä on tavallista, että en muista sitten kuitenkaan. Tuo, sitten jos painaa tuota, niin tuota tulee tuomaan, niin se pysyy paikalla. Jos kosket katon näin. Sitten se lähtee tuosta. Aika hyvin toiminut, että ihan joskus on ollut semmoista, että kun on Oulusta lähtenyt, niin kesken kaikki varikolla mennyt ihan toimettomaksi. Ja yhden kerran oli sillä lailla, että meni ihan, että se oli niin jumissa, vaikka mitä teki, niin ei mikään auta. Niin apua käynti irti ja kaikkea. Ja sitten me otin varatabletin ja se alkoi päivittää tietoja. Ja, niin. Mutta se aika menee äkkiä. Niin. Se on näissä nykyvehkeissä, että kun ne tosiaan päivittelee itseään, jos ne on vähän pitempään pois päältä, niin se kestää sitten iäisyyden ootelua. Niin, justiinsa, että silloinkin se alkoi mun kaikkia tietoja sinne päivittää ja kaikki mahdolliset. Ja sitten Seinäjoella soitin sinne pikapalveluun, niin sieltä ne sitten korjasivat sen. Ja vaan ei se siinäkään ollut kovin hirveän hyvä, kun se vaan kyseli, tai no kato, näkyykö semmoista ja semmoista, niin mä sanoin, eikö se ole selvä, että mä annan, kun siinä on numero tässä. Mm. Ja se, että no sehän onkin hyvä idea, että hän itse voi eläkäyttöön ottaa sen, ja se otti etäkäyttöön, ja sitten katsoin, että jaa, sun onkin tuommoinen tabletti, että ilman kun sieltä ei semmoista näykää, että onko ne henkilökohtaiset teillä? Ne? Joo, on, joo. Aina pitänyt kotona sen retunsa koko ajan. No joo. Näkee tulevat työvuorotkin. Ei voi täällä lätässä sitä hommaa käyttää. Ei pysty, kun se, nämä on eri, ne ei pelitä sitten. Joo. Se olisi ihan hyvä, kun pystyisi tuota. Ja, mutta mikä se on tulossa ja uusi tähän lähtökäydyksi? Niin, minkälainenhan se tulee? Mä en tiedä, mistä ne on varten hommalla, mutta mitä se tuntuu tulemaan. Joo. Tuohan ei pelata, että saa oikein tehdä. Joo. Se olisi hyvä, kun nekin pelaista saa, niin voisi käyttää niin. Niinpä. Se olisi niin selvä aina omaa tuommoinen ottaa käyttöön, että tai kun se on kilpailevaa ajoa. No se niin. Niin. Vasta toisaalta eihän tämä ole millään lailla kilpailevaa. Katsotko, tämä on museoliikennettä. Niin se GPS:stä ottaa meidän sijainti. Niin. Mutta se on tuohon laitteeseen sisään rakennettu. Joo on. Tuossa on tuo kuva katoja. Antenni, niin lisää antennipatukko reitoakin tässä. Kato, mittäkö on jäsenparikin puolettukaan. Joo. Tästä ei mene kuitenkaan se GPS-tieto, ei mene tuonne ohjaukseen. Se niin, tuo mä en tiedä kumminkin seurustella, kun se kumminkin kumpaakin sun. Kun mä oon ihan varma, että se ei taida mennä, kun ei koskaan tiedä, missä sitä on täällä liikkuu. Ja Juliaahan se kyllä tulee. Niin joo. Ja mistä kautta se sieltä sinne tulee tieto? No se, että
onko se sitten reaaliaikaisen tieto, että se on siinä niin kuin... Niin, no ei se vissi sitä olla reaaliaikainen, niin se tulee vaan niiden vaihtelijien varraan. Näinkin pitäisi tulla aina kaikkia tietoa, mutta ei se, se ei ole oikein hirveästi pelittänyt se tiedon kulku tuolta liikenteen ohjaajalta. Että kun välillä piti, että se tulee ihan, että se alkaa antaa noita kaikkia tiedotteita, mutta sitten siinä taas tuli lisää aikaa, että ei vieläkään, että kun ei se oikein kuitenkaan pelitä sillä lailla, niin kuuluisi, että... Action 4 on tuolta takapäin. Arviolta. Joo. No, aika lailla samaa tuo melkein. No ihmeessä se tuossa on nyt taso. Onko se alamäki tullut? Niin se nyt se vähän tuli alamäki tässä. Ei joo, niin mä katson, kun mun vasta Kauppilanmäestä lähti omaa sillä alueella. Joo, se on näköjään siinä näyttää. Sukevalle pitäisi tulla 15.40. Ja... Meillä on 4 kilometriä matkaa. Niin, ja onko meillä sitten 7 minuuttia, kun me siellä vaan lähdemme läpi se sun. Siinä tulee 70 vastaan. Joo, siinä on 7 minuuttia, kun tuon kakkoselle näköjään mennä. Joo, niin onkin, että... Kun se sitten kyselikin, että onko meillä kettää jäädä. Paha jähtyykin sitten. Joo. Eikä se tuo ole paha, tai se nyt ei. Siinä on sitten taas ylämäki, kun lähdetään Sukevalta. Niin justiinsa joo. Se on vähän ja... Sitten olisikin mukava mennä vauhdilla, niin... Joo, mikähän tuo viesti on täällä? KPL-AK361-471 kello 15.18 se 47 tämmönen. Viimeisin rata, varautunut rataosuus on KPL. Ai jaa, se on semmoista. Pitkä tauko. Se, eikö ole 7 minuuttia? Kupillinen tauko. Voisiko
tupakamiehen päästä tuolle puolelle tupakille. Joo. Oikealle puolelle. Niin. Joo. Sitten lähdin kertoa. Joo. Jos tupakka... Mikko kuuluu? Saatana auki. Se on kiinni, kun mä löin, kun ei kukkaan vastannut, niin mä ajattelin, että täällä on koko ajan kiinni. Joo. Tupakkamiehen vaikka käy vaan oikealla puolen tupakilla. Sitten tulee junaa vastaan, niin sen verran taukoa. Mä vein Raanollekin puhelimen, että se saa sitten jotakin. Reilu sanoit, että taukoa. Paljon se on? 7. 4-7 lähtee, semmonen 10 minuuttia. 10 minuuttia, joo. Minäpä sanon, että on. Joo. Nyt on alkanut puuta sahtaamaan. Mahtokohan sulla mitään? Niin, just tietysti. Samaa mennä tuonne päähän. Oo. Mitä mietit? Haluaisi mennä rottuhannella saakka? Siellähän on siinä litterissä se työkaluvarasto, niin siinä on hyvä penkki. Joo. Mitähän kylmämaailu ja porukaverit saahan tuonne eteläisen, eikö pohjoisen junhan, kun pojat otti leijalaa suoraan pullosta. Niin joo. Eikö se on rekoja pidä? En ole ainakaan muista, että olisin maistanut riskiä ja kossua ja... Samanlaista kirkasta viinaa sen kohdalla. Joo. Joo. Eihän se muuta menee. Ja sitten pannee nukkumaan, niin aamulla tietää mitä. Yksi kuljettaja. 1971 lähtölupa hakee. No, hei. Ei ole matkustajaliikennettä Kajaanissa, että aivan menehän. Aivan niin tuota voi laittaa läpi vai menee. Joo. Joo. Selvä juttu. Joo. Hei. Tarvitsisi syöminen on kielletty joka paikassa puolella varsinkin. No. Kotto istuu tuona uppo ja peko pipua sinä saatana kopissa ja kaikki tulppii toisia ja herranjumala se. Mä otin matkaa niin no, täytyy. Minä kans lähtivät tein tästä tulppi. Joo. Ei mikään, siinä mukavahan siinä on turista, ei se siitä ole kiinni, mutta tuntuis vaikka edellään se olisi selvä jossain vähän muualla kuin että... Kaltiasa. Kylki kyljessä kiinni. Semmosta.
tosi Nurmeksessa tämä. Eikö tuolla Suolahdessa? Ai joo, että... Ratapölkkyyn kun Lahti ajoi sitten. Se oli semmoinen läjä ratapölkkyjä, niin tuota... Se oli liian lähellä, niin kun Lahti siitä. Joo. Keitelen museon lähtä oli mennyt sitten läpi, mutta meidän lähtää ei sopinut. Katohan joo. Niin sillä. Toinenkin puhuverkka sitten. Niin. Nyt on ihan hyvä katsoa tuon huomioon, että kun pitää näin, niin se ei luista tästä.
niin tuota, johan toi johtaa tällä pitää. Joo. Olihan se siihen aikaan, kun Sorsassakin istuttiin, niin piti villapuserota ja ärkäpuseron päälle, että piti kukin istua. Niin joo. Joo. Tuossa oli vaikka, en tiedä oliko tosi, kun aikoinaan sanoivat, että lentupuistossa, niin katsoiko Sorsastusalla, kun niin mustalaiset onkivat sorsia, ne laittoi ongenkoukkuun pullapaloja ja kato aina heitti, niin ne tuli syömään ja ne tarttu nokasta kiinni. Siellä oli sorsia paljon sitten, kun se kaihto sen jälkeen. Joo. Mutta ennen oli, kun se kai kello 24 alkoi, kun se myyntyi. Niin olikin muuten, joo. Niin se on ennen tää ensiapua. Oltiin paikatta. Näki, että tuossa se vissi on saanut, kun ne piti pätkässä. Joo. Sattu vahinko jää hirveästi. No siinä yksi oli jänespöyden aikana mennä Suomen maassa ja tuota siinä Lukulaakselle paikalla. Mä tuli, että sitten jänespöyden. Joo. Basilisko tulee tuota.
Se vaihtui aivan lentoon. Se vaihtui niin puheen aiheesta. Kun siinä oli illalla istuttiin, katsoi siinä, kun alkoi tanssia siinä, niin istuttelin yhdessä asti. Että mä tulin istuun siihen, niin kun alkoi väsyttämään, että kyllä mä lähdin nukkumaan tuomaan tietä. Mistä mä siihen koko tuohon tuolille pötkyttämään? Siinä se makuu, se laukku sitä, voi te tarvitse siinä kierrossa istua.
pääsivät eläkkeelle niin 64 ja 65. Kalevasta ostettiin oma ilmoitus sitten. Näin vaan on. Ne niin kuin mullekin laskenut sen eliajan ennusteiset eläkkeen jäämisen jälkeen, niin tämä oli vaikka kuin monta kymmentä vuotta vielä siitäkin sitten. Tämä ennuste on ennuste. Niin. Mennään sitten näitä 10 vuotta. Se on keskiverto. Meitäkin paljon semmoista porukkaa töissä, että ei edellä ennusteita. Ei uskalla lähteä heittämään juopuksia. Että yksi sanottu, ei ole kavalla, että on niin paljon menoja vielä. Jos eläkkeelle menne saa vielä hirveästi peleikkaa, niin silloin ehkä talouden pito on jostain syystä vähän pieni. Kyllä se näin on. Kyllä minä olen sitä mieltä, että jos ei ihmisellä ole varaa eläkkeelle ja eläkkeelle, niin se pitäisi siinä mennessä olla talouden rahoja. Joo. Se asia on, että kun on eläkkeellä, niin kyllä ne menot on paljon pienet. Joo. Ei sitä ole niin paljon mitään välttämättä ja sovittaa sen elämänsä semmoiseksi, että siitä tuota niin laittaa sen mitä tarvitsee ja muuta sitten sen verran mitä vaan riittää. No, kyllä ne vaan ihmeisesti riittää. Ei ole
uskaltanut mennä säikyttelemään. Se oli se.
se tarvii hiiliä se juna? Mihin tarvii hiiliä se juna? Mä kävin silloin yöllä tämän porhalla kattelemassa, onko se siellä vai en mä löytänyt sen. Kaksi isoa sekkiä jää kiikoksille hiiliä. Ja paljon kiloa sekkiä kattelemassa pihalla. Ja vieressä oli kauhialla ja semmosia tämän mitta sekoivun vaan. Ja mä tämän olen olettavasti, ne vissiin ei junnaa jotenkin liikkuu. Thank you.